Et tiedä miltä tuntuu olla saarella keskellä Välimerta. Saarella, joka inspiroi Shakespearea kirjoittamaan yhden hänen ikimuistoisista teoksistaan. Tai miltä sinusta tuntuisi, kun näkisit yhden maailman muinaisista uponneista aluksista. Et voi tietää, missä Välimeren historia on kirjoitettu. Et voisi ikinä uskoa, miten mukavaa voi olla, vaikka olet kaukana kotoasi. Ja miten rauhalliselta tuntuu nähdä kymmeniä sävyjä tai sinisyyttä. Jonka meri- ja tähtikirkas yö voi tuoda tullessaan. Tai niitä uskomattomia makuja, mistä olet jäänyt paitsi tähän mennessä. Mutta kun kerran koet ne, niin et koskaan unohda niitä. Pohjois-Kyproksen turkkilainen tasavalta.